Tausta on se, että mä oon liikunnan maikka, liikunnan opettaja, valmistunut Jyväskylästä yliopistosta jo 99 ja tehnyt liikunnanopettajan töitä ja tehnyt kaikenlaisia töitä. Mä uskon elämässä siihen, että palvele jokainen asiakas niin hyvin, että hän palkkaa sinut töihin. Se on mun elämän filosofia. Mun vaimo, joka tuossa äsken kävi, niin hän keksi tämän, mutta kun hän sanoi sen ääneen, niin mä oon ajatellut näin ja rakentanut omaa elämääni noin. Ja siksi on tehnyt tosi paljon kaikkea. Mulla on sellainen tarina, mitä olisi kiva kertoa, miten kaikki vaikuttaa kaikkeen, mutta ehkä sen aikaa jossain muualla. Liikunnanopettajana 3 vuotta ja sitten mä olin ihan siinä ensimmäisen työvuoden alussa niin sain harjoitella. Mä 26-vuotias kaveri, oli lukion rehtorin sijaisena kevään ja sitten oli riemuylioppilaiden juhla siinä ja mä istun siellä pöntössä, niin eihän siinä edessä istu ketään muuta kuin Jukka Virtanen siinä. Lähtee sydän irti. Mutta mä en muista mitään, mitä mä puhuin, mutta hengissä säilyttiin. Ja sitten mä mietin vähän, että mä olin saanut osakseni niin huonoa johtamista monessa paikassa. Mä mietin, että täytyy olla toinenkin tapa tehdä näitä asioita. Ja sitten ehkä se puolen vuoden kokeilu sai semmoisen aikaan, että sain päätettyä mun rehtoriopinnot ja jatkoin liikunnanopettajan duunia. Ja sitten mä hakeuduin Jämsänkoskelle yläkoulun lukion rehtoriksi. Olin se 4,5 oppilaan koulun rehtori. Oikeastaan ammattimainen oppilashuoltotyön tekijä. 3 vuotta ja sitten mä olin Varalasson työpaikka. Ja sitten tänne. Mä tulin rehtoriksi, joka johti opettajakunnan kokouksia, oppilaitosten rehtoriksi. Ja tää on ollut ihan älytöntä muutos tässä 10 vuoden aikana, että mitä minä teen, miten tämä organisaatio on muuttunut ja mitkä meidän tehtävät on. Tällä hetkellä mä en käytännössä varmaankaan tee rehtoritöitä niin oppilaitoksen johtajana enää. Olen koulutuspäällikkö, joka tekee käytännössä kaikki rehtorin työt, johtaa meidän koulutusta ja varmaan mun rooli on enemmän olla tämmöinen toimitusjohtajatyyppinen. Kaveri vaikutti mun titteli on rehtori. Pyydän etukäteen anteeksi vain sitä, että mä puhun rohkeasti ja toivottavasti en loukkaa ketään oppilaitosmuodosta ja muista, mutta mä kerron miten mä ajattelen. Suomessa on 11 urheiluopistoa, eli valtakunnallista liikunnan koulutuskeskusta. En muuten näytä teille yhtään kelmua. Mä voin yrittää jossain piirtää jotain, mutta se ei ollut. Kimmo on tehty, niin se oli käsiala ja piirtokyky, niin piirtämiskyky on otettu vasemmasta alalaatikosta, että se ei ole parasta. Eli 11 valtakunnallista liikunnan koulutuskeskusta, eli urheiluopistoa. Mulla on vapaa sivistystyön oppilaitoksia lähtökohtaisesti. Meidän toiminnasta viime vuonna niin 26% oli vapaata sivistystyötä. Se on hyvin pieni osa. Se on 1/4, mutta siis se osuus pienenee. Täällä on ollut aika, kun tätäkin rakennusta on rakennettu, että 85% on saatu kaikista kuluista valtiolta rahaa. Kaikista kuluista 85%. Silloin se rakentaa ihan pilosti. Ihan älyttömän isosti kaikkea, mitä ikinä vaan olisi pystytty. Koska nykyaika on pikkusen erilainen. Täällä ei ole puhuttu rahasta. Kun minä aloitin puhumaan rahasta, niin osat rupesi vihaamaan mua, että miksi toi puhuu rahasta. Tuonne kun katsotaan kauas tuonne taivaanrantaan, niin siellä lukee semmoinen teksti, että olemme tulevaisuudessa riippumattomia valtion rahoituksesta. Se lukee siellä kaukana. Ja se on semmoinen strateginen ajattelutapa. Sitä tuskin koskaan tapahtuu niin kauan, kun meillä on olemassa oikeus järjestää koulutusta. Mutta jos niin ei ajatella, niin meidät hukka perii. Jos joku oppilaitos elää pelkästään valtion rahoituksesta ja heillä ei ole yksi kaikkein suurimmista intresseistä kehittää oman rahoitusosuutta, niin hukka perii. Ne on tämmöisiä, niin kun, mä kohta palaan tähän tiiseriä tässä heittelen.
Me ollaan sisäoppilaitoksia. Meillä on rakennettu ja rahoitettu siihen, että meillä asuu opiskelijoita. Varalassa meillä on varsinaista vapaasta sivistystyöstä, se on meidän tärkein kurssi. Meillä on muuten miehiä ja naisia, niin tyttöjä ja poikia, varmaan aika lailla 50-50. Mä en osaa tarkkaa lukua sanoa, mutta varmaan on ihan puolet. Se ei ole niinku enää olennaista. Tämä Varalahan on perustettu 1909 naisten liikuntakasvatuspaikaksi. Me ollaan Suomen vanin urheiluopisto ja silloin aikaansa edellä olevat naiset uskovat, että liikunnalla on vahvasti kansaa sivistävä vaikutus. Ja Puuvilatehtaan tytöille tehtiin Varalan naisten paratiisi, jossa oli sitten voimistelunjohtajakursseja. Se oli huikeaa toimintaa. Ja vuoteen 1969 saakka tuossa meidän pääporti oli kyltti, että miehiltä pääsy Ankarasta kieltä. Tosin kesäisin tuossa, kun... ei vaan, kun naiset peseytyivät alasti, niin Pirkanmaan parhaat kalastuspaikat oli tuossa ihan parhaissa. Eli pirusti miehiä kalassa ja osa oli jopa onkin. Joo, se on niin kuin näin. Ja mutta siis meillä on tämmöinen 4 kuukauden liikunnallisen peruskurssi, jossa meillä on joka syksy, joka kevät 4 kuukauden ajan noin 40-50 nuorta ja yhä enenevässä määrin siis ammatinvaihtajia, alanvaihtajia. He tulevat vetämään tämmöisen todellisen taito- ja tietokylvyn tänne perusteista siitä, mitä liikunta-ala voisi olla. Se on meille todella tärkeä kurssi. Ja sitten tähän vapaaseen sivistystyöhön urheiluopistossa kuuluu myöskin tämä kilpa- ja huippu-urheilu lajiliittojen, seurojen kanssa. Ja sitten meillä liittyy tähän tämmöinen varsinainen vapaa sivistystyön kurssit. Nyt kun täällä ei ole ministeriön edustaja, niin mä voin sanoa, että niin kuin lomat, eli lasten sporttileiri on lasten loma kesällä, sporttileiri perheille, on aikuisten tai siis perheiden loma, ja tulevat tänne viikoksi ja heillä on aamusta iltaan ohjattua opinnollista ohjelmaa, mutta me ei mitenkään tämmöistä opinnollisuutta puhuta meidän markkinoinnissa, kun se on kauhean kiinnostavaa. Loma on seksikkäämpi nimi kuin kurssi. Ja meidän juttu on saada ne ihmiset tänne ja erottua tuosta markkinasta sen opinnollisuuden kautta, plus pikkusen myöskin sen hinnan kautta. Ja näitä leirejä, kursseja, lomia, meillä on kaikki lomakaudet ihan täynnä. Sitten me ollaan toisen asteen oppilaitoksia 9 meistä urheiluopistoista, liikunnallisen perustutkinto. Meillä aloittaa vuosittain reilu 300 opiskelijaa nämä opinnot. Peruskoulupohjainen 3 vuotta ja ylioppilaspohjainen 2 vuotta. Ja nyt kun on tämä toisen asteen koulutuksen reformi, niin kukaan ei tiedä oikein mitä tarkalleen tapahtuu, mutta näin tuommoisia pikkuluonnoksia, joissa puhuttiin muun muassa jatkuvasta hausta, arviointi pelkästään näyttötilaisuuksien kautta. Siellä oli niissä luonnoksissa poistunut koulutuksen järjestäjältä tutkinnon kirjoittamisoikeus mahdollisesti, valtava lisäys työelämän suhteissa, kuinka iso painoarvo työelämällä tässä koulutuksessa on, mitä on hyvä juttu. Siis se on valtava muutos, mikä sieltä tulee, ja se on 2017 vuoden syksyllä. Mutta nämäkin opiskelijat meillä asuu. Varalassa meillä on 87 opiskelijaa, ja tämä on heille koti. Sitten meillä on myöskin opistoilla niin ammattitutkintojen järjestämisoikeuksia, lasten liikunta, seuratoiminta ja valmentajan ammattitutkintoja ja näin. Sitten muodostuu se meidän koulutus, joka on Varalan urheiluopistossa se koulutus, näin ne kaikkineen, kun pikkusen mennään se loma ja kurssi, se on meidän koulutusta, niin se on noin pikkusen vajaa puolet. Ja sitten se loppuosa on meillä maksullista palvelutoimintaa tai elinkeinotoimintaa. Mä puhun nyt aika paljon Varalasta, mutta mä tiedän sen parhaiten ja se antaa kuvaa tästä, mikä tämä kenttä on. Meidän liikevaihto viime vuonna oli 7 miljoonaa euroa ja siitä valtion osuus oli noin 2 miljoonaa. Sillä rahasummalla valtio osti meiltä koulutusta. Mulla on semmoinen visio, joka järkytti meidän henkilökunnan syvästi. Mä tein semmoisen taulukon, jossa mä olin kopioinut 2000
15 vuoden budjetin, tai siis arvion toteumasta 2014 vuoden toteuman ja tämän vuoden suunnitelman. Ja sen jälkeen mä arvioin sinne 17, 18 ja 19. Ja siellä näkyy yhdellä kalvolla vain päätulot, ihan pääkohdat, oma rahoitus, valtionosuus. Ja sitten näkyy kuluista pääalueet, henkilöstökulut, muut kulut. Ja laskin sen niin, että mitä viimeisen 3 vuoden aikana on tapahtunut. Valtionosuus on tippunut 12% per vuosi. Ja visioi niin, että valtionosuus tippuu seuraavat 3 vuotta 12% vuodessa. Henkilöstökulut kasvaisivat 3% ja muut kulut 3%. Tällä ja kaikki muu pysyisi ihan staattisesti. Ja tällä systeemillä 2019 vuonna Varala Urheiluopisto tekisi tappioon miljoona. Siksi se siintää tuolla taivaanrannassa. Tämä on niinku se on ehkä pikkusen inhorealistinen, mutta se on paras harvaus. Vähän näin. Ja se kertoo, että tämä muutos, mitä tässä pitää tehdä, niin on aivan käsittämätön. Mä sanon, että mä yritän puhua kohta muustakin kuin rahasta, mutta se on kuitenkin yksi oleellinen juttu. Meillä on semmoinen ajatus, että meidän tuotteessa on keskikate 15%. Jos meiltä lähtee 1 miljoona euroa pois valtionosuutta, tai siis tulosta, ja 15% katteella, niin meidän pitäisi myydä noin 6 kertaa se miljoona, eli 6 miljoonaa. Eli meillä on 3 vuotta aikaa tehdä uutta liiketoimintaa 6 miljoonalla eurolla, että me pystytään kattamaan se, mikä tuon valtionosuuksen leikkauksen tulee. Ja nämä on sellaisia asioita niin kuin koulutusmaailmassa, että tämmöisillä puheilla saa niin kuin pahoja katseita ja että miksi tästä puhutaan. Mutta tämä on niin kuin se todellisuus ja se talouden kiristyminen muuttaa näiden paikkojen toimintaa, väkisinkin sitä painopistettä, mitä meidän pitää tehdä. Ja silloin siellä pitää olla äärimmäisen vahvana se strategian visio siitä, että mitä varten me ollaan olemassa, että me ei lipsuta väärään suuntaan. Mä sanon, että meillä ei tällä hetkellä ole sitä vaaraa, että meillä koulutus jäisi jalkoihin. Meidän ajatus on se, että me yritetään kasvattaa omarahoitusosuutta etsimällä uutta toimitilaa Tampereen kaupungilta jostain paikasta, merkittävästi toimitilaa lisää. Ja joko monistamalla meidän nykyistä toimintaa tai keksimällä uutta elinkeinotoimintaa sinne, niin pystytään tekemään lisää bisnestä. Meillä on digitaalisuus, ihan älyttömän suuri mahdollisuus, miten me sitä asiaa pystyttäisiin hyödyntämään ja tekemään bisnestä sitä kautta. Meillä on erittäin suuri ajatus tämmöinen projekti Pirkanmaa. Tapasin Tampereen kehitysjohtaja Kari Hakarin ja totesin hänelle, että tervehdys, että Varala Urheiluopisto tulee olemaan tulevaisuudessa erittäin merkittävä palveluntuottaja Tampereen kaupungissa. Koska meillä on tämmöinen kasvukeskus ympärillä. Me ollaan kaikki niin kuin onnellisia, missä me sijaitsemme. Ajatelkaa, että me oltaisiin jossain ihan tuolla maakunnan periferiassa. Meillä on joku semmoinen juttu tässä, että me ollaan todella onnekkaita meidän sijainnista. Varala urheiluopistoista muista, mitkä on siis todella syrjässä, Kuortaneella, Heinolassa, Pajulahdessa, Isakeskus tuolla Fiskarsin kylässä, niin on ihan erilaisilla talousalueilla. Mä uskon, että meillä on erittäin iso mahdollisuus koulutusviennin osalta. Me ollaan aika hyviä näissä koulutusrakenteissa ja tässä meidän perustoiminnassa. Ja aina ei tarvitse välttämättä keksiä uutta, vaan on tosi aktiivisesti nyt yritetty kontaktoida, että miten me päästäisiin jonkin lähtöön mukaan. Opittaisiin tunteen oikeita ihmisiä, opittaisiin siitä, miten tätä meidän koulutusrakennetta voidaan viedä eteenpäin. Kun se meillä on olemassa, tarjoaa vääntää amerikan kielelle ja se ei ole mikään iso juttu. Näin, tämmöinen pieni paatos tähän alkuun. Oma rooli tässä opistojen kentässä on ollut se, että meillä on tämmöinen yhteinen urheiluopistojen yhdistys, jonka tehtävä on vastata edunvalvonnasta opistojen osalta suhteessa yhteiskuntaan. Se edustaa kaikkia, olin siellä 8 vuotta hallituksessa ja 3 vuotta
puheenjohtajana. Jättäydyin siitä pois. Ja meidän niin kuin vaikuttavuus tässä maassa on se, että urheiluopistot kouluttaa kaikki liikunta-alan niin liikunnan ohjaajat, siis ne liikunta-alan ammattilaiset, jotka eivät ole valmistuneet Jyväskylän yliopiston liikuntatieteellisestä tiedekunnasta tai 3 ammattikorkeakoulusta. Meillä on vähän niin kuin monopoli kouluttaa toisen asteen tutkintoja. Ja se on ollut meillä sellainen iso juttu, että me ei päästettäisi valumaan sitä tämän kentän ulkopuolelle. Niin kuin ehkä keskeisin edunvalvonnan tavoite, koska sitten tuommoinen iso koulutuskuntayhtymä tai vaikka niin Tredu, niin siinä on taatusti mahkua ehkä tuottaa sitä palvelua huomattavasti ehkä kustannustehokkaammin tai muuten, ja se olisi niin meille vähän kuolinisku. Ihan talouspuolelle. Mä heitän semmoisen ajatuksen vain niin kuin tälle porukalle, jotka ollaan Tampereelta. Et jos opistoja on 11 urheiluopistoa, ja ajatellaan vaikka meidän niin kuin tätä tukipalvelukenttää, jos meillä on vaikka taloushallinnossa opistolla pyörisi 3 ihmistä, niin täällä on 33 euroa. Ja jos he kaikkiin näihin ihmisiin, 33 henkilöä. Opistoja on 11, Varalassa on ihmisiä töissä 80 henkilötyövuotta, niin 11 opistoa, niin lasketaan, että me perustetaan sun kanssa firma, jossa on 1000 ihmistä. Niin olisiko meidän taloushallinto-osasto 33 henkilöä, jonka kustannus, jos pistäisi vielä euroa, sitten jos se kerrotaan vaikka, hyvä tasaluku, 50 000 euroa, joka kiinnostaa, niin taas niin 1,65 miljoonaa euroa. Niin mä näen sen, että tämmöiselle henkilömäärälle ei olisi näin suuri taloushallinnon kustannus. Nyt kun meiltä ei ylläpitämislupia välttämättä ollakaan heti viemässä pois, mutta valtio leikkaa rahoitustaan, joskin sun esityksessä näytti, että teillä on pikkusen se kasvanut tai ainakin pysynyt samassa. Niin näen sen, että jos me emme menetä itsenäisyyttämme, niin ainakin meidän tulisi hyvin vahvasti keskustella yhdessä, millä tavalla me voitaisiin tuottaa jotenkin sellaisia palveluita mahdollisesti vähän kimpassa ja sitten jättää se kaikki ylimääräinen panos, mitä me tehdään vaikka perustoiminnan sen sivistävän tehtävän toteuttamiseen. Tämä tulevaisuus ajaa meidät tämän tyyppiseen toimintaan, mikä voi ehkä ihan hyväkin. No sitten tuosta kilpa- ja huippu-urheilun ja niin kuin tuon puolen toiminnasta, niin me toimitaan myöskin 8 urheiluopistossa on valmennuskeskukset, jotka tekee erittäin tiivistä yhteistyötä sitten valtakunnallisten lajiliittojen kanssa toimivalla niiden valmennuskeskuksina. Vaikka Varla toimii Judoliiton valmennuskeskuksena ja me pyritään Judoliiton esimerkiksi. Ja me pyritään sitten auttamaan sitä lajia kehittymään. Ongelma aikaisemmin on ollut se, että lajiliitot ovat kilpailuttaneet urheiluopistoja siten, että kuka antaa parhaan mahdollisen hinnan, eli juuri sillä hetkellä olevan alimman hinnan, ja on vedätetty pelkästään sitä hintaa. Meillä on tämmöinen vuorokausihinnoitteluperiaate. Nyt toiminta on muuttumassa sellainen oikeaan suuntaan, että nyt kun tehdään tämmöisiä useampivuotisia lajiliittosopimuksia, jonka ajatus on se, että tuetaan sitä kilpa- ja huippu-urheilua, niin tehdään kumppanuussopimuksia, jossa lajiliitto hyötyy meistä, mutta me hyödytään myöskin heistä. Yhteispalkkaukset on esimerkkinä, että meillä on tehty hyvin monia palkkauksia tuolla meidän valmennuskeskuksen puolella. Me on saatu ammattimaistettua valmentajan työtä, joka tähän saakka on kerännyt palkan vähän sulta, sinulta ja sinulta. Nyt me onkin tehty niin, että tämän vapaan sivistystyön kautta tehtävän kilpa- ja huippu-urheilun näkökulmasta Varala on ottanut koordinoivan roolin ja me kerätäänkin teiltä ne rahat. Ja me maksetaan yhtenä työnantajana sitten valmentajalle ilman mitään välillistä fiitä se palkkaus, jolloin sinä valmentajana tiedät, että saat aina palkan kuun 10. päivä.
joka siinä asiassa ei ole ollenkaan niin kuin itsestäänselvä juttu. Ja ne voi koostua olympiakomiteasta, ministeriöstä, lajiliitolta, KV:ltä ja yksittäisistä sponsseilta. Ne tulee tosi pienistä palasista. Tämän tyyppisiä erilaisia yhteispalkkauksia on tehty paljon. Mitä mä näkisin meidän toimintakentän uhkina tulevaisuutta ajatellen? Mä näen sen, että ehkä tähän koko meidän vapaan sivistystyön kenttään meillä ei ole riittävästi jos meillä ei olisi riittävästi osaamista katsoa tulevaisuuteen realistisesti ja ymmärtää sitä, että mitä tuon rahoituksen kanssa tulee tapahtumaan. Se voivottelu ei meille tuo yhtään lisää rahaa. Me täytyy miettiä sitä, että millä tavalla, mikä tässä meidän toiminnassa on sitä, mikä voidaan muuttaa suoraan semmoiseksi, mitä joku ulkopuolinen ihminen voisi tämän koulutuksen ulkopuolelta ostaa. Esimerkki. Meillä on 30 vuotta toteutettu täällä talossa joka kevät, joka syksy 1 tai 2 melontakurssia opiskelijoille, jossa opetetaan siis vaikka vapaan sivistystyön kurssille 2-3 päivän retki Virroilta kohti Tamperetta, Liiviin, Meloen ja Hartille juttuja. Ihan jäätävät osaajat, meillä on kalustot, meillä on reitit, meillä on kaikki. Tuli mieleen pari viikkoa sitten, että hetkinen, tämä on meillä olemassa, tehdään tästä tuote. Tehtiin tuote yritysten johtoryhmille tai sitten niille firmoille, mitkä haluaa pitää jostain niin kuin hyvää huolta, eli niin kuin sivistyneesti lahjoa, pieni yritysasiakkaita. Tuote semmoinen, että syödään aamiainen täällä, porukka viedään autoilla Virroille, melotaan päivä eräoppaan kanssa, eli meidän yhden opettajan kanssa, leiriydytään maastoon, tehdään yhdessä ruoka, istutaan iltanuotiolla ilman titteleitä, kiirettä ja päästään tutustumaan ihmisiin, koska ihmiset tekee yhteistyötä ja organisaatioita. Aamulla jatketaan ja tullaan tänne kello 16. Hinta 350, sisältää kaiken. Ja eilen kun ajelin tuossa autoon Helsinkiin ja joudun jonkun verran siellä ajeleen, niin mä istun kaikki matkat puhelimessa ja yritän myydä mun kontaktien kautta varalla eteenpäin. Ja sain ensimmäisen kaupan 15 ihmistä tulen tänne. Se on laskutusta yli 5000 €. Ja tämmöisiä vastaavia asioita löytyy ihan varmasti kesäyliopistosta, kun me ruvetaan miettimään, miten me niitä meidän tiloja voidaan käyttää, miten me voitaisiin myydä ulkopuolisille ihmisille, jotka rahoittaa sen meidän ydintoiminnan, sitä meidän osaamista. Koska siitä parturijutusta, mikä oli kun minä ikävä kyllä en enää parturissa käy, niin mulla olisi ihan sama, että jos mä menen hyvännäköiseen parturin paikkaan, kunhan se on niin makeen näköinen, mä en tiedä enää tosiaan, kun olen vuosiin käynyt, ja sais vähän kahvia, sitä on makeat TV ja muut, ja se on niin kivan oloinen se mun parturi. En mä kysy siltä, että oletko sinä ammatillisen peruskoulutuksen käynyt, sinulle minä en tule vaan, ja sitten vaan millainen koulutus sinulla on, vaan mä haen niin sitä kokonaisfiilistä. Ja meitä niin uhkaa myöskin tuolta ulkopuolelta erilaiset lyhytkurssit, muut. Meidän pitäisi pystyä koko ajan vastaamaan niihin asioihin, että panostaa siihen meidän markkinointiin ja sen meidän koulutuksen brändäykseen. Koska pelkkä sivistys ei enää varmaan näköjään riitä tuolla porukalle. Mä oon opiskellut 6 vuotta liikuntatieteellisessä tiedekunnassa. Meillä opiskelee opiskelija 3 vuotta täällä, hänestä tulee liikuntaneuvoja. Ja sitten hemmetti vieköön, sinä menet Jutta Gustafsbergin FitFarmin kurssille, niin, maksat siitä 3000 € ja olet siellä, olikohan se 8 viikonloppua, ja sen jälkeen susta tulee personal trainer. Ja sä hakkaat mut liikuntatieteiden maisterina, sinut liikuntaneuvon liikunnanohjaajana 10-0, koska se on tuotteistettu sen ulkopuolisen markkinan toimesta niin hyvin. Ja me oikeasti kilpaillaan siitä, että mun on tosi vaikea meidän opiskelijoille nuorille sanoa, että me ollaan vapaa sivistystyön oppilaitos. Ei ne tajua yhtään mitä se on, ja sehän kuulostaa aika pahalta. Tai jos mä sanon, että teistä tulee liikuntaneuvojia, niin ei se ole liikunta PT.
niin sä viet mun työt, vaikka sun osaaminen on ihan murto-osa siitä, mitä muulla. Ja täytyy antaa iso tunnustus sille markkinalle siellä, että ne osaa tehdä tätä brändäystyötä. Ja se ei niin kuin auta meillä, että me ollaan paljon parempia, mutta kun me kilpaillaan myöskin niiden tulevien ammattilaisten tai tulevien toimijoiden siitä, että millä ne ostaa sitä omaa aikaansa. Ja mä luulen, että on se ihan mikä tahansa koulutus, niin se tavallaan se tietoisuus siitä markkinoinninkin tarpeellisuudesta ja voimasta, niin se kasvaa koko ajan. Ja sitten mä puhun tästä alasta, missä mä oon koko ajan, mutta tämmöinen muottelu urheiluopistojen osalla. Opistot on valmistautunut tähän tulevaan siten, että meillä on 11 opiston kesken yhteinen selkeä strategia. Ja yhdistyksen kautta niin opistot ovat sitoutuneet siihen, että tuommoisia isoja uusia avauksia ei tehdä missään opistossa, jolla voi olla vaikutusta muihin opistoihin ilman, että se keskustelutetaan meidän hallituksen kautta ja pohditaan, että onko tämä strategian mukaista toimintaa. Ja meillä on niin kuin aika vahva tämä yhteisöllisyys tässä opistojen kesken. Me myönnämme, että me olemme kilpailijoita keskenään, me kilpaillaan Kuortaneen kanssa, että onko lentopallon lajiliitto meillä valmennuskeskuksessa vai siellä Kuortaneella. Mutta me ei voida kilpailla itseämme hengiltä, että enemmän meidän täytyy olla niin yhteinen. Mä veikkaan, että meillä ei tule tulevaisuudessa olemaan 11 urheiluopistoa, vain 4-vuotiset jää. Mä veikkaan, että jos ei kaikki jäljelle jäävät opistot ole niin kuin vahvempi, niin se voi jakautua kahteen semmoiseen keskittymään, jossa haetaankin tämmöistä vähän niin kuin valtakunnallista kampusajattelua ja sitten on vain toimipisteitä. Käytetään sitä meillä olevaa osaamista niin kuin tehokkaasti hyödyksi vähän niin eri paikoista. Se niin ehkä sen verkostoitumisen ja yhteistyön voimaa on varmaan kovaa. Palautteet on tämmöisen aika talousnäkymän, mutta se on se, mikä ainakin tällä alalla on se, mikä jäytää koko ajan, millekä pitää ratkaisuja koko ajan miettiä, mistä se tehdään. Mä haluaisin ehkä tämmöisen avauksen jälkeen mieluummin vähän vastata teidän kysymyksiin tai kommentteihin ja kysykää mitä vaan, mä puhun vaikka aamuun asti. Sä sanoitkin, että 26% teillä on niin kuin kaikista opetuksista sitä vapaata sivistystä. Joo, tai koko toiminnasta. Koko toiminnasta. Joo. 26%. Niin oliko ne sitten just nimenomaan näitä liikunnanohjauksen sitä peruskurssia? Ja Joo, sitä 4 kuukauden. Niin, just sitä lyhyttä. Ja sitten sitä lasten ja perheen nämä liikuntalomat ja nämä yhdessä olot. Kyllä. Joo. Ja sitten tietyt lajiliittoleirit. Ja sitten lajiliittoleirit, joo. Just näin. Hyvä. Meillä on semmoinen niinku probleema, että me tehdään semmoista. Meillä on yksikkönä vapaassa sivistystyössä opiskelijavuorokausi. Ja se on nimenomaan opiskelijavuorokausi, joka käsittää niin kuin yön yli kestävän niin tietyllä tuntimäärää. Me ollaan keskellä kasvukeskusta. Meillä on kaikki illat täällä opistot täynnä Ilveksen, vaikka minkä porukoita, mitä me pyöritetään täällä. Me tehdään juuri sitä työtä, mitä varten me ollaan olemassa, juuri sitä vapaata sivistystyötä. Mutta kun ne ei ole meillä kuin se 2 tuntia, niin me ei saada näistä mitään suoritteita. Me tehdään niin kuin hirveästi semmoista duunia, mitä valtio ei meille subventoi. Se on semmoinen hieman haastava asia meille. Mitäs muuta? Sulla oli? Joo, mä mietin tätä itse jatko-opiskelijana tätä tutkijoiden ja kentän yksiköiden tai kentän toimijoiden välistä suhdetta. Mikä sun mielestä olisi tällä hetkellä semmoinen teidän polttava tärkeä tutkimusaihe, mihin tutkija voisi puuttua? Liittyykö sekin nyt just näihin, mitä äsken juttelit, vai mikä voisi olla semmoinen, mikä voisi yliopistomaailmaa viedä? Joo, se voisi jotenkin ehkä koulutuksen arvostus, tutkintojen arvostus, miten se, niin se
jotain niin tuohon teemaan liittyvää. Vähän pohjautuen tuohon, mitä mä puhuin. Onko se vähän sitten sitä semmoista hyötykeskustelua? Ehkä joo sitä. Ehkä myöskin sitä arvokeskustelua, että mitä noille nuorille, mitä se koulutus niin tarkalleen merkitsee. Vai koostuuko tulevaisuudessa se ammatillinen, tai itse asiassa se osaaminen, että mä olen kiinnostava työmarkkinoilla, niin koostuuko se yhä enemmän myöskin vapaan sivistystyön kautta haetuista, niin ei tutkinnoista tai titteleistä, vaan siitä osaamisesta. Mulla on semmoinen fiilis, mä olen aika varma jopa siitä, että vähän isommalle, että se nimenomaan se osaaminen tulee kasvamaan huomattavasti vielä enemmän kuin se valtava tutkintoperusteisuus. Tiedät, mitä mä tarkoitan? Niin. Se tutkin vapaaehtoistoiminnan merkityksiä just. Joo. Siellä on tullut mun aineistoissa kanssa esille Punaisen Ristin aineistossa tämmöinen vapaaehtoistoiminnan kautta kerätty omanlainen CV. Joo. Mikä ei taas mihinkään tutkintoon liity, vaan se on sitä vapaata sivistystä. Koska niin sanoisin, että tolleen rekrytoijana 15 vuotta saanut tehdä sitä ja välillä onnistuen ja onneksi huomattavasti harvin epäonnistuen, niin kyllä se ihminen tutkinnolla on vain se, että on jonkinlainen vaatimus, että se täyttää sen. Sen jälkeen sillä ei ole merkitystä. Ei ole yhtään tärkeämpää olla tohtori tai ei tohtori, ainakaan tällä alalla. Ja me haetaan se, niin sitä CVtä sieltä, että mitä sinä tuot tullessasi. Ja sehän voi hyvin paljon tulla niin kuin mukana tullessaan niin vapaaehtoistoiminnan ja sun verkostojen kautta, koska sä et tule yksin meille, vaan sä tuot sen kaiken, sen taustan, mikä sulla liittyy. Yksi liittyy tähän uudelleen orientoituminen koko tähän, mitä tehdään ja miksi ollaan, niin mitä siellä on siellä horisontissa, koska tämä nyt ei ole mitenkään erityisesti ominaista urheiluopistoille. Ihan samat keskustelut yliopistossa, melkein päiväkodeissa ja muuta, ihan samat keskustelut. Se, että kun tässä niin kaikilla on tämä sama argumentaatio melkein, että meidän täytyy tämä ansaita, no tämä oli, kun yliopistomaailmasta tulee, niin tämä oli varmaan 10 vuotta tai 15 vuotta sitten, jolloin Anja Lehikoinen piti Saarmen yliopistoväen. Teidän täytyy muuttaa sitä ansaintalogiikkaa siellä. Alkaa muuttaa tätä ansaintalogiikkaa. Se, että nythän me ei puhutakaan mistään muusta missään kehittämistä tai strategiaa keskusteluissa, mutta se, että se argumentaatio menee niin kuin näin, että meidän täytyy kaikkea sitä tehdä ja se on niin kuin välttämätöntä, että me voidaan tehdä sitä meidän perustoimintaa tai ydintoimintaa. Ja mitä mä olen ainakin seurannut, että niin voiko ihminen tai voiko joku organisaatio niin sen missio tai visio, niin voiko se palvella kahta herraa, että alkaa muuttua tapetin väriseksi. Että jos niin kuin tavallaan se ansaintalogiikka, sieltä tulee markkinalogiikka, niin sehän ei ihminen voi lokeroida sitä toisaalle, vaan silloin se, miltä se maailma näyttäytyy ja miltä se oma toiminta näyttäytyy ja ne asiakkaat näyttäytyy, niin se markkinalogiikka alkaa niin kuin läpäistä koko sen olemassaolon, niin kysy sitä, että tarviiko sitä toimintaa enää kutsua vapaaksi sivistystyöksi, mikä merkitys, miksi se on niin tarpeellista ylipäänsä enää niin brändätä sillä, tai osa brändätä sillä tavalla. Sitten minulla on toinen kysymys tästä koulutuksen tai tutkintojen arvostuksesta, että tämäkin on ihan sama jota käydään kaikkialla. Että onko sillä mitään väliä? Tämähän on eurooppalaista EU-koulutuspolitiikkaa, että on vain learning outcomes, ei ole mitään väliä missä olet oppinut ja mitä. Pääasia, että se käy kaupaksi ja voit myydä sen osaamiseesi. Mutta että kyllähän meillä, niin minusta on kauheita koulutuksen niin jotain nyt vaikkapa Stubbit ja Sipilät kertoo, että kaiken maailman dosentit siellä nyt sanoo sitä ja tätä. Eihän ne oikeastaan, niin, mitä ne nyt sen kummempaa on. Että semmoinen koulutuksen inflaatio. Että ikään kuin erilaisilla koulutusorganisaatioilla ja niiden erityisellä, niin kuin, mitä ne, niin kuin, minkälaista asiantuntemusta niillä on tai mitä ne tuottaa, niin sillä ei oikeastaan paljon väliä, kun se on pääse, minkä voit myydä. Mutta niin kun se jotenkin inflatoituu, niin niin se murentuu tämä niin koulutuksen arvostus, joka on ollut suomalaiselle yhteiskunnalle niin ominaisesti jotenkin. Et ei silloin, se tutkinto on toki semmoinen, johon se on niin kiteytynyt, mutta että kyllähän sen takana on niin jotain muutakin. Et siis niin ne kasvuprosessit
ja ne tiedon ja osaamisen niin kun, lisääntyminen siellä, niissä opintopoluilla ja niillä kasvupoluilla, niin sillä on ollut myöskin merkitystä, eikä vain sillä todistuksella. Niin tämä on tietynlainen niin tämmöisiä diskursseja, joista on tullut tämmöisiä vallitsevia, jotka me niin ikään kuin hyväksytään ja nyökytellään, että näinhän se on. Tässä oli nyt isoja kysymyksiä yhdellä kertaa. Sä testat mua ihan selkeästi. Pystynkö mä tästä nyt ottamaan tämän kiinni? Mä vastaan tähän jälkimmäiseen ensin. Vettäkö taas sun kuukautta myöhemmin? Mulla on aika hyvä sellainen luonnos siitä, mikä meidän tulevaisuuden strategia on. Ja siellä on ihan keskiössä se meidän osaaminen, koulutus. Se on nimenomaan siellä. Ja se on nimenomaan pedagogisuus. Ja se on se, millä tämä Varolan urheiluopisto erottuu muusta markkinasta. Mä en brändää yhtään mitään vapaalla sivistystyöllä. Me emme brändää mitään toisen asteen ammatillisella koulutuksella, vaan tällä Varolan urheiluopistolla. Me ei puhuta kauheasti niistä termeistä. Mä uskon, mä en ole ihan varma, että onko tämä niin jostain isosta revitty tämä niin megatrendinä ammattimaisuuden niin kuin arvostaminen. Mutta kyllä ammattimaisuus on erittäin isossa roolissa. Ja meillä on niin iso ero, mietitään vaikka meidän toimialueella, jos Varalla on ollut täällä 100 vuotta, ehkä yksi Tampereen vanhimmista yrityksistä niin, tai vanhimmista oppilaitoksista. Niin meidän ympärillähän tulee koko ajan uusia toimijoita niin kuin samalle toimialalle. Ja ne vaan tulee. Ja ne voittaa meidät aina mennen tullen kaikilla hienoilla kromin värisillä laitteilla ja muulla. Me ei voida koskaan kilpailla sillä, mutta osaamisella me pystytään kilpailemaan. Mä toisin ehkä pikkusen provosoidusti esille, mutta se on niin kuin se meidän toiminnan aivan ydin. Itse on kerron samanlaisia selityksiä omalle ohjaajalle, että nyt Jyväskylään on tässä oman työn ohessa opiskellut. Ihan samalta opiskelijat meille selittää, että kun lopputyö roikkuu mulla edelleen. Mä yritän päättää siellä omia opintojani, mutta sanoisin, että on sellaisen kliseen, joka mua hieman ärsytti, että opiskelulla työn ohessa aikuisena on vahvasti voimauttava vaikutus. Ilman sitä polkua, mitä itse olisin tässä työn ohessa tehnyt, en olisi ollut tässä. Se on ollut jotain niin kuin tajunnan räjäyttävä kokemus mulle, mitä mä oon saanut. Nyt sinä aikana olen oppinut enemmän kuin koskaan aikaisemmin silloin niin kuin varsinaisessa ammattiin valmistuvassa opiskelussa. Se on ollut jäätävä se. Tuohon teemaan, niin voisiko sitä ajatella, että liikunnan koulutuskeskukset, se teidän syvä osaaminen, niin se olisi vähän niin kuin semmoista niin sanottua lähdekriittistä toimintaa suhteessa juttatoimintoihin, että mikä varmaan se ero siinä on, että kyllähän se näin on, että kun kysyntää on, niin näitä tämmöisiä niin kuin tiedon kaltaisia valmisteita, kun lukee näitä tuoteselosteita, niin siellähän on jossain makkarassa on niin kuin lihaa, ja sitten siellä on niin kuin 2% lihan kaltaista valmistetta, niin kyllä tätä tiedon kaltaista valmistettakin nykyisin sitä on niin runsaasti, että vähän niin kuin erotettaisiin nämä tietovalmisteet ja sitten tiedon kaltaiset valmisteet tällä teidän osaamisalueella. Toi on niin kuin haastava juttu, koska meidän alalla se ehkä korostuu. Tällainen fitness industry on yksi eniten kasvamista niin tavallaan teollisuuden bisneksen aloista. Ja niitä kasvaa, ne on monikansallisia firmoja, ne on hirveät markkinointiosastot. Ja ne kilpailee koko ajan siitä nuorten haluttavuudesta toinen toistaan niin houkuttavimmilla tiedon kaltaisilla koulutuksilla. Ja siinä ainut juttu on jotenkin se, että se meidän laatu, osaaminen, me saataisiin se riittävän näkyväksi ja oltaisiin riittävän hyviä myöskin markkinoimaan, tuomaan se hyvin esille. Ja siinä meidän pitää olla paljon parempia kuin nykyään. Mä vielä niin kuin yhden haluan sanoa tästä urheiluopistokentästä, mitä välttämättä ei tiedetä, että mitä me täällä tehdään. Että meillä on tänne oma pikku kylä, tämä 5 hehtaarin tontti, jossa me itse pyöritämme vastaanoton, kiinteistön, siivouksen, taloushallinnon, valmennuskeskuksen, testausaseman, liikuntapalvelut, koulutuksen, myyntipalvelut, ravintolan
ja kahvilla. Kaikki. Ja on kaikki tässä samassa infrassa mukana. Ja se on pääosin näin kaikissa urheiluopistoissa. Ja sitä samaa infraa, samoja olosuhteita käytetään kaikkeen tähän, mitä me tehdään. Sitä samaa osaamista, mitä meillä on, niin samat osaajat, samat ihmiset tekee kaikkea tätä, mitä me teemme. Tämä on kohtuun tehokas niin kuin organisaatio, vaikka se tuntuu aika kaoottiselta selittää, että mitä kaikkea me täällä tehdään. Ja erityisesti niin johtajana tuntuu siltä, että mä en kyllä osaakaan kaikkea, että miten tätä pystyy niin kuin hallitsemaan. Ja sitten taas niin kuin se niin kuin johtajuuden näkökulmasta niin muutos on ollut aivan valtavaa, että ennen aikaan, kun ei tarvinnut vielä niin paljon puhua näistä euroista ja muista, niin johtajuus on ollut enemmän sitä, että peukku näin tehdään tai sitten ei näin. Minkä värinen matto ETC, vihreä vai ruskea, no ruskea ja päivän päätteeksi valot pois. Mutta johtajuus on kyllä muuttunut hyvin vahvasti siten, että toteaisin, että onnistun työssäni sitä paremmin, mitä enemmän löydän ympärille itseäni huomattavasti fiksumpaa porukkaa. Ja se on ehkä se keino jotenkin säilyttää myöskin se fokus, että jonkinlainen luomistyö täällä on niin jossain vaiheessa, että se johtoryhmä, tavallaan se ykkösnyrkki on semmoinen, kuin sen haluaisin ollakin. Ja on saanut sinne digitaalisuudesta ihan käsittämättömän tyypin, joka niin miettii niin siellä on koulutuspäällikkö, jonka tehtävä on koko ajan miettiä sen koulutuksen näkökulmasta asioita ja olosuhteet, ravintolat ja muut. Ja mun tehtävä on sitten antaa heille mahdollisuus, kaikki valta ja mahdollisuus itsenäisesti hoitaa se oma ruotu loppuun. Ja sitä paremmin mä onnistun, mitä vähemmän he joutuvat muuta typeriä asioita kysymään. Se myöskin se johtajuuden muutos tässä hommassa niin on aivan valtava, mistä olisi äärimmäisen mielenkiintoista jossain paikassa. Jos joskus haluatte tehdä tutkimusta, tai sitten taas joskus niin kertoo siihen johtamiseen, johtajuuteen liittyviä asioita, minkälaista se on, miten raskasta se on ja mitä tuntui, kun toissa kesänä katsoin ison kuvainnollisesti vihreän kentän lailla tästä sysimustaa aukkoa, mikä sieltä näkyy. Joku voima pelasti, että en tippunut sinne ihan rikkiin. Mutta se myöskin, niin, tämä on niin kompleksinen tämä juttu ja niin monitahoinen, jossa johdetaan paitsi niin vapaaseen sivistystyöhön liittyviä verkostoja, lajiliittoja, seuroja, kolmannen sektorin toimijoita, tätä taloa, niin se on joihinkin on jotain esimiesalaisuudetta, johonkin sulla ei ole. Ja se ristipaine joka puolelta oikeastaan koko ajan kasvaa. Ja mä luulen, että semmoista aikaa ei ole koskaan enää takaisin tulossakaan, että kaikki on hyvin selvää. Ja nyt on kaikki tehty ja nyt meillä on kaikki, voidaan huokasta tämä puoli vuotta. Sen takia niin kun on mikä tahansa meidän toiminta, niin meidän on pakko tunnistaa, että mitkä nyt megatrendit siellä on, mitä siellä tapahtuu siellä ulkopuolella koko ajan siitä huolimatta. Mä haluaisin tuosta jatkaa, kun tosiaan itse tarjonnut, mutta meidän tarvitsisi, että tuo johtajuus, että johtajien ja johtajuuden kautta voisi tarkastella tätä vapaan sivistystyön muutosta ja myöskin sen tehtävän muutosta ja vaikka vapauden ja vastuun muutosta. Että uskallan jotenkin yleistäen sanoa, niin historiallisesti juuri vapaan sivistystyön kentällä niin se on usein se minkin toimintamuodon niin itseymmärrys ja missio. Se usein kiteytyy juuri niihin johtajiin. Koska on ollut paljon semmoista tilapäistä tukiopetustyövoimaa ja muuta tällaista, niin ne on ollut nimenomaan nämä johtajat, rehtorit, mitä kaikkea nyt sitten siihen johtamisjärjestelmään nykyään kuuluukaan, mutta että voisi olla sillä tavalla hyvinkin tärkeä joukko tutkimuskohde, koska niin heissä kiteytyy varmaan paljon nämä muutospaineet, että jos mennään jotakin tukiopettajaa tai muuta haastattelemaan tai tutkailemaan, niin hän näkee sen muutoksen niin aika henkilökohtaisena, mutta että johtamisessa tehtävissä olevat ihmiset joutuu näkemään sitä niin
just monin tavoin itseänsä niin asemoimaan. Että se voisi olla ihan semmoinen hauska, jota voisi pistää pystyyn. Ja varsinkin kun se on tosi nopeasti niin kuin monestakin syystä, Kimmo hyvin tässä kertoi, että se euro on niin kuin semmoinen, mikä pakottaa tekemään niitä muutoksia. Et muistan hyvin tuossa pari vuotta sitten, kun yksi kollega puhisi niin kuin sitä, että kun hän tuli uutena rehtorina taloon, niin että kun se oli, sä sanoit, että teillä ei ollut totuttu puhumaan rahasta, niin että niin kuin hänen ensimmäinen niin kuin päätoimisten opettajien vastareaktio oli, että onko sun aina pakko puhua siitä rahasta? Sä aina vaan puhut rahasta ja rahasta 2 vuotta sitten. Että niin kuin, että sitten on ihan pakko on puhua rahasta, kun täällä olisi tarkoitus säilyttää tavallaan näitä työpaikkoja kumminkin vähän niin kuin tavoitteena, että ei jouduttaisi niin kuin laittaa väkeä pihalle, että niin kuin, mutta että se muutos on nopea. Se on niin kuin pakon sanelemaa monessakin mielessä. Se on myöskin meillä, vaikka se meidän tulolähde on puhtaasti valtionosuusrahoitus. Että niin kuin täysin. Ja kun ei ole pelkästään nämä raharesurssit, kun tämä koko ajan niin kuin kaikki asiakaskäyttäytyminen, kaikki on niin suuressa muutoksessa. Joskus mulle tulee mieleen, että kun nyt on näitä Tampereella ja Helsingissäkin on näitä, että mennään niin kuin työporukka menee vaikka lukittuun huoneeseen ja niillä on niin kuin tunti aikaa selvittää se mysteeri, että miten päästään sieltä pois. Niin nykyisin niin kuin työpäiväkin rupeaa olemaan semmoinen, että ollaan niin kuin lukitussa huoneessa ja kaikki niin kuin muuttuu, että mitä tälle tehdään, mitä tämä tarkoittaa, miten me toimitaan tässä. Joo. Se olisi karseita, jos tyhmä pitäisi vielä tuommoisessa. Itse asiassa tuosta on vähän se on niin kova. Vastaan sinulle, että itse asiassa johtajuuden muutos on aika mielenkiintoinen juttu. Että kun se on niin iso, tässä mietin, puhuinko liikaa tästä, mutta tämmöistä mun työ on muuttunut ja mä kuitenkin olen tullut johtamaan vapaan sivistystyön oppilaitosta nimeltä Varalan urheiluopisto, jossa mä en tiedä kumpi on ollut, ei mä koskaan arvotettu, onko se vapaa sivistystyö vai ammatillinen koulutus ollut tärkeämpää. Me ei ole koskaan käynyt, me emme arvioi näitä sillä tavalla, vaan tämä muodostuu kokonaisuudesta. Vapaa sivistystyö, ammatillinen peruskoulutus, lisäkoulutus, maksullinen palvelukoulutus. Kaikki tukee toinen toista. Ilman jotain ei olisi muita. Mutta se muutos on iso. Se myöskin se koko opettajuuden, niin vapaan sivistystyön kuin ammatillisen opettajuuden muutos on aivan valtava. Se ei tapahdu enää pelkästään täällä, vaan se tapahtuu pääsääntöisesti jossain ihan muualla tontin ulkopuolella. Opettaja on koko ajan laskee erilaisia juttuja, kun toteutetaan asioita, miettii, että miten tästä voidaan niin katelaskelmien kautta, onko tämä kannattavaa vai ei. Että semmoinen niin myynnillisyys, yrittäjyys siinä meidän toiminnassa, niin se yrittää saada leviämään niin kaikki. Me on tehty todella isoja, aika isolla rahalla asiakaspalvelun parantamiskoulutuksia. Me on jouduttu perustamaan osakeyhtiö, jonka alla pyörii todella Flowpark, joka on kiinteilyssysteemi tuolla. Ja se on aika niin kuin haasteellinen siinä se setti. Ilman sitä, että se johtaja ei ole niin sinut itsensä kanssa, että mun ei tarvi onnistua. Ja mun ei tarvi nostaa sitä, että kunhan minä saan sen gloorian, vaan päinvastoin niin, että me onnistutaan, en minä. Jos me onnistutaan, niin silloinhan mäkin onnistun ja tämä Varala onnistuu. Ja ilman sitä, että nykyisessä systeemissä se johtaja ei pysty sanomaan, jos ei pysty sanomaan ääneen, että mä onnistun sitä paremmin, mitä enemmän mä saan ympärille, niin mua fiksumpaa porukkaa, jolle se ei tarkoita sitä, niin ei voi onnistua. Koska se on niin kompleksinen juttu, että kukaan ei pysty sitä kokonaisuutta enää hallitsemaan. Että johtaminen onkin oikeastaan keskeneräisyyden ja vaillinaisuuden sietämistä ja tavoitteiden asetantaa. Vielä tästä sivistystyön tematiikasta. Sä totesit tuossa ainakin kerran, jos useamman, että ja säkin sanoit, että sivistys ei sivistys ei myy. Ja sä totesit, että jotenkin niin, että kun ihmiset on niin sivistyneitä, ei ne hae sitä, ei ne tarvitsisi. Ne on jo niin sivistyneitä. Mutta mä kuuntelen tätä, niin mä en ole yhtä varma. Kuitenkin tätä
tämä lihankaltainen ainesosa niin myy hyvin. Et mä en olisi niinkään vakuuttunut tästä tämän kommentin perusteella, että miten sitten ymmärrätte sen sivistyksen ja sivistyneisyyden, että täytyy myöntää, että olen kai niin epäurheilullinen ja epäliikunnallinen, että se, että mitä niin kuin liikunnallisesti tai urheilullisesti sivistynyt ihminen tai kansa tarkoittaa sitä ihmiskunta, niin mutta jotenkin kuitenkin ajattelen, että onko se totta, että semmoista niin kuin jotenkin sanoisiko isompaa, onko se nyt niin isoakaan, se voi olla vaikka pienikin, mutta missiota ei niin kuin enää tarvita, että ollaanko me nyt niin fiksuja ja sivistyneitä täällä Suomessa ja maailmassa, että tämmöistä sivistystarvetta ei ikään kuin enää ole olemassa, vaan on vaan tämmöinen kuluttamisen tarve. Näin oikein osaa tuohon, mutta mulla tulee mieleen toi Eino Kailan määritelmä sivistyksestä, että sivistys on sitä, mikä jää jäljelle, kun unohdat kaiken oppimasi. Ja siinä on minusta aika hyvä kiteytys, että eihän se sivistys ja sitten taas tämä kouluoppiminen, niin ei ole varmaan sama asia. Negatiivinen määritelmä, se ei sano positiivisesti sivistys. Ehkä taas mä oon kuulevina niin nyt vähän sitä ongelmaa, että me ei olla onnistuttu brändäämään sitä vapaata sivistystyötä ja ylipäänsä sitä sivistystermin niin käyttöä, että eihän niin se, mitä siellä pohjalla on, niin ole taatustikaan, niin kuin Anja sanoi, että mihinkään niin se tarve kadonnut, en minäkään niin usko, mutta Kimmo käytti sitä, että sä et niin kuin olen niin miettinyt yhtään niin sitä semmoisena brändi- tai niin myyntilauseena tai valttina tai niin just tämä, että puhutaanko me loppuviimeksi kauhean eri niin laisista asioista tai tarpeista, mutta että sen niiden termien brändäämistä. Mä en ole urheilupiston johtaja, niin mä voin puhua tällä. Kyllä. Ja samoja asioita kansalaisopistoissakin mietitään, että tätä pohditaan, että pitää panostaa enemmän siihen markkinointiin, brändäykseen, tuotteistamiseen. Ja mikä on meidän on tuttuja, mutta se kysymys niin siihen, että tavallaan, että mitä lisäarvoa sitten tuo Varala, Ahjola, niin siihen pakettiin vai olisiko mahdollisesti niin tästä näkökulmasta niin henkilökohtaisesti esimerkiksi järkevämpää perustaa Kimmo Silainen Oy tekemään sitä bisnestä oikein kunnolla. Mä en oikein osaa tuohon vastata, mutta se on ehkä hetkisen noinen ajattelu. Tässä vaan tuli mieleen näistä ainesosista, niin semmoinen ostin makkaraa. Se maksoi 95 senttiä se makkara. Mä katsoin, että siinä on lihaa 5% ja lihan kaltaisia aineita 52%. Mä ajattelin, että kokeillaanpas tätä tämmöistä näin. Se oli ihan hyvä. Ei siinä mitään. Jos semmoisella, joka ei halua punaista lihaa joka päivä syödä, niin se mieluummin jauhoja, niin se oli ihan ok. Tuo on hyvä näkökulma. Että niin, tässä voisi olla ihan sama, että lopputulos räppäsi. Mä muuten vedän ihan pikkasen takaisin. Sanoitko se sitä, että voi nähdä sen maailman vähän niin mä kyllä tiedostan tuon, itse asiassa nyt kun mä vähän sitä mutustelin, niin mä tiedostan sen itse asiassa ja aika isonakin. Se on tosi tärkeää, miten se näyttäytyy ulospäin. Ja siksi mä aika rohkea puhua näin vahvasti rahasta eikä sivistyksestä, mutta ilmeisesti tarvitsisi puhua nyt niin suoraan, niin se on myöskin suoraan, että me ei niin mitenkään sitä vapaata sivistystä, joka koskaan mä yritän välttää. Mä olen jopa sanonut niin, että vapaa sivistys on ihan kauhea sana. Että se on jotain sellaista koulutusta, mikä ei valmista mihinkään, mutta on tosi tärkeää. Se on vaan, että... Ja me ollaan hyviäkin. Ei me tehty hyviä, että ostetaan. Mutta sulla oli... Joo, tuommoinen asia kiinnostaa, kun koko ajan puhutaan näistä tämmöisestä rahasta ja mahdollisista tutkintojen, mitä ne merkitsee ja kuinka paljon siihen opintojen takana. Onko teillä kuinka paljon tämä koulutussuunnittelu tavallaan, ne tutkinnot, niin niiden sisältöjä niin tavallaan, kuinka paljon sitä niin brändätään? Onko tavallaan sillä, että on nykyään ajatellaan, että ihmiset tarvitsevat erilaisia taitoja
niin onko semmoisia, että pystytään tavallaan näitä liikunnallisia ammatteja tavallaan niin tuottaa erilaisia osaamiskokonaisuuksia, esimerkiksi joku markkinointiin tai johtamiseen liittyviä asioita tai sille ihmiselle, että tavallaan tehdään erilaisia opintopolkuja, missä tuodaan tämmöisiä niin kuin erilaisia taitoja niille, että se ei aina sama se pötkö. Sellainen, mikä tässä jäi sanomatta vielä, niin mehän onnistutaan silloin, kun me herätetään niille pikkulapsille, vaikka tuohon Siiriin, joka nyt ei kuule, kun hän on meillä kurssilla, niin me herätetään hänen kipinä liikkumisesta ja omasta itsestään huolehtimisesta. Me suomalaiset kuollaan elintapasairauksiin, kakkostyypin diabetekseen, jota ei sairaanhoito koskaan kykene hoitamaan, vaan ennaltaehkäisevä terveydenhuolto. Se on se meidän aivan ydin. Ne innostuu siitä. Sitten se Siiri on täällä kesäleirillä, se saa sitä semmoista liikunnallista virikkeisyyttä, innostuu. Sitten tulee vapaan sivistystyön 4 kuukauden liikunnallisen peruskurssille. Ja mä kerron joka avauksessa, että me onnistutaan silloin, jos sinä huomaat, että liikunta ei ole sun alasi. Sinä ammatinvaihtajana huomaat, että tämä on mun oikea ala. Ja sitten mä kysyn, että kuinka moni teistä hakee toisen asteen liikunnan koulutuksen, osa nostaa, kuka hakee Jyväskylään liikunnalle, kuka hakee OKL:ään. Ja meillä se vapaa sivistystyö niin kuin nuorilla ja aikuisilla on niin kuin ponnahduslauta koulutusuralle. Ja mä näen sen meillä semmoisena pitkäkestoisena preppauskurssina tiedoilta ja taidoilta ja valtavasti sen sosiaalisen pääoman, että sä opit tulemaan ryhmässä toimeen, niin sillä on ihan älyttömän iso arvo meillä. Ja me on onnistuttu siinä tosi hyvin. Me ei ole riittävästi ehkä osattu tuoda sitä esille, mutta meitä pääsee joka vuosi useita meidän käyneitä siihen koko valtakunnassa 50 nuoren joukkoon, mikä pääsee opiskelemaan liikunnanopettajaksi. Viime vuonna taisi päästä 7. Ja niistäkään, jotka ei pääse, niin ne tulee meille ensin sijaisiksi meidän matalan kynnyksen liikuntakursseille ja sitä myöten ne voi saada vähän lisätiemistä ja jos ne pärjää hyvin, niin sitten voi olla omia kursseja. Kyllä. Mutta heillä tämä VST on niin ponnahduslauta ammatilliseen koulutukseen, jota en tuossa äsken tuonut esille. Me ollaan vähän niin kuin sen yhden linjan, tämä on meidän peruskoulutus, jota voi sitten täydentää ammattitutkinnoilla. Ja nyt jo on mahdollista valita näitä vapaa-valintaisia ammatillisia opintoja, joku personal traineriksi, joku seuratoimintaan tai muuten, mutta mä luulen, että sellainen erottautuminen tulee varmasti kasvamaan, jotenkin yhteistyötä pitäisi tehdä enemmän muiden oppilaitosten kanssa ihan ehdottomasti kuin mitä nyt tehdään. Se olisi tavallaan just myöskin niin tämmöinen erilaisen kiinnostuskohteiden niin herättäminen niin se ihmiselle ja se motivoi tavallaan, että mitä he tekee tulevaisuudessa tai mikä he suuntaa ne opintoseikat tämän jälkeen. Et siellä olisi tavallaan sellaisia sylkkeitä niihin eri suuntauksiin siellä. Semmoisen teille sanon, että meillä on tällä hetkellä 10 viikkoa 3 vuoden opintoista työssäoppimista. Ja mä oon niin heille kertonut, että se on teille mahdollisuus työllistyä. Meillä oli 2 vuotta putkeen, että jokainen, kun ne sai tutkintotodistuksen, jokainen meidän opiskelija sai töitä opiskeluaikana, siis 100%. Se on kova juttu. Ja tässä niin kuin tämmöistä isosta vaikuttavuudesta tällä alueella, niin meillä on 21 alakoulua Tampereella. Meillä on 87 ammattiin opiskelevaa opiskelijaa, joilla on 10 viikkoa työssäoppimista, eli 870 viikkoa vuodessa. Anteeksi, siis 3 vuoden aikana yhteensä työssäoppimista. Jos me tehtäisikin niin, että puolet siitä 870, niin hajaannutaan 21 alakouluun. Tehdään itsestämme välttämättömiä sen koulupäivän liikunnallistamisen kautta. Ja tällä tavalla niin uidaan yhä syvemmälle sinne kaupungin palveluntuottajien syövereihin. Tämmöinen on meillä tavoite. Niin olla isosti vaikuttamassa ja silloin saada myöskin tätä niin sen, nimenomaan tämän meidän opiskelun kautta nostaa sitä liikunnallisen palvelun tasoa. Ja silloin se ei välttämättä Tampereelle maksa tässä vaiheessa vielä mitään. Ehkä vähän niin kuin, ei niin hienoa kaarta, tässä tulee tää huipennus näin, mutta ehkä tämmöisiä pieniä tarinoita siitä, mitkä tällä hetkellä tässä ajassa
on niin kuin ajatuksena. Ja kovin mielelläni, että jos teillä jossain on, niin aina pitää mainostaa, niin haluaisin, en tiedä mikä on se juttu, mutta musta on kiva jakaa ja avata niin kuin itseäni ja kertoa niin kuin välillä vähän erilaista tarinaa, ei siitä liiturattapukuisesta toimitusjohtajan näkökulmasta, vaan siitä, mikä kertoo, mitä johtaminen on ja miten pahalta se välillä tuntuu. Ja myöskin niistä ilonhetkistä, mutta semmoista vähän erilaista tarinaa johtajuudesta ja työyhteydestä. Niin jos joskus on tarvetta, niin hyvin mielelläni olen käytettävissä. Kiitos kaikille.